No niin, kyllä toi suihku iltaa vaan, eli kyllä suihku tekee hyvää, tossa kävin suihkussa, kyllä toi suihku vaan on hyvä, mutta saisi olla saunakin, se tekisi vielä hyvää, mutta kyllä lämmin suihkukin kelpaa, jos ei saunaa oo, tossa ja nyt se tulee hikiset salkkarit, jota ei kiinnosta kattoo, niin tossa pelaillu pitkästä aikaa tätä. Erittäin loistavaa, ja sitten mä oon palannut tässä sellaista peliä kun toi peli tossa. Toi tappelupeli, joka näyttää noilta Doblen Dragonin äijiltä, ja sitten on se iso körmy tossa, niin sen nimi oli joku, mikähän se oli täältä, se oli toi Final Fighting. Sitä mä oon pelannut. Tässä sitten. Sitä on testattu. Se on erittäin loistava peli. Ja sitten meillä on vielä pelannut paljon peliä tossa. Tääkin on loistava, missä mennään tuolla haarniskaukolla. Tossa on toi. Toi on hyvä peli. Sitten toi ihan tavallinen Street Fighter on tuolla yläkulmassa, joka on loistava peli. Sitäkin hetken testasin tossa ja kaveri kävi kahvilla ja sanoi, että on kyllä loistava tällainen, että sekin on sitä miettinyt, että missä näitä vanhoja kaksinpelejä on, kun niitä nykyään ei ole enää missään. Niin sanotaan, että nämä on niin legendoja nämä pelit, että 5/5 nämä on niin hyviä. Että onneksi tällainen on suotu vielä tällaiselle vanhalle kunnon PS2:lle ja vielä toimii tuossa kyllä jotenkuten. Se vielä porskuttaa ja jaksaa mennä eteenpäin toi PS2-konsoli tossa noin. Sillä mennään eteenpäin ja tossa noin 24 minuuttia. Sitten alkaa posse ja hyvää perjantai-iltaa. Onko jo olutpullo avattu? Ja onko viinapullo korkki avattu? Joo, itse mennään selvinpäin. Huomenna laittaa fillaria kuntoon ja kauppaan. Ja lauantainakin mennään selvinpäin. Ei olutta, ei viinaa. Selvinpäin mennään eteenpäin. Porskutetaan menemään ja tällaista ja tommosta. Ja katsotaan nyt sitten, että jos mä saan varmaan huomenna noita vanhoja toppahousuja testiin, jos kun talvi tulee, niin jos siitä saisi itselle housut, talvihousut. Mä en lähde ostamaan, kun vanhoja housuja löytyy, jos ne on hyvät. Ja katsotaan sillä, että ja tämmöstä, niin katsotaan sitten, kun se tästä lähtee tää ilta mukavasti. Varmaan ehkä vielä jauhan ton. Nyt kun mulla on noi kuulokkeita kaikki, niin mä pystyn pelaileenkin rauhassa. Niin varmaan sitten testailen tästä bossen jälkeen Final Fightia tai sitten Street Fighter 2 Street Fighteria vetäsen tästä. Tai sitten jotain muuta Bionic Commandoa, mikä tässä on ja tällaista. Ehkä testailen, mitä tässä on. Tai sitten näitä muitakin, mitä legendoja tässä on. Pirate Shai Simume, sitä koittaan, tai sitten joku muu. Tossa on pelin nimet. Tossa on pelin nimet, mitä pelejä tässä on. Siinä on ne pelit, mitä tästä löytyy. Näytetään vähän tässä valosammassa, niin näette vähän paremmin, mitä pelejä siitä löytyy. Siinä on ne pelit. Niin näitä sitten pelaillaan kunnon pelillä. Tällaisia saisi olla enemmänkin tällaisia. Joo, ei tässä sen ihmeempää. Tästä menee perjantai ja kohta bosseja. Ja sitten jatketaan tätä iltaa eteenpäin. Ei muuta kuin hyvää
perjantaita ja ottakaa olutta ja viinaa kohtuudella. Jos otatte tänään, niin kohtuudella, eikä sitten vedetä hirveitä lärvät saloa sitten aikaiseksi, ettei tarvitse sitten taas manata lauantai-aamuna, kuinka on krapulaa, kun on vedetty lärvät saloa kou. Ottakaa rauhallisesti, ei sen kummempaa. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tähän.